Hyvät katsojat, tervetuloa Issaa-studioon. Tänään jatkamme pari viikkoa sitten alkanutta keskustelua antisionismin juurista, sen historiasta. Ja täällä studiossa ovat jälleen valtiotieteen tohtori, presidentti Martti Ahtisaaren neuvonantajana toiminut emeritus suurlähettiläs ulkoasian neuvos Alvo Rusi. Tervetuloa. Kiitos taas. Ja Varpu Haavisto, JAPS ry:n puheenjohtaja. Tervetuloa sinullekin. Ja tämä JAPS ilmeisesti suomeksi käännettynä tarkoittaa kutakuinkin näin, että nuoret aikuiset Lähi-idän rauhan, solidaarisuuden ja oikeuden puolesta. Kyllä. Ja tästä rauhan ja solidaarisuuden ja oikeuden asiasta me puhumme. Tavoittelemme totuutta, tavoittelemme taustoittaa niitä tilanteita, joita kaikki mediat eivät ehkä taustoita ja eivät vaivaudu ottamaan huomioon uutisoidessaan Israeliin liittyvistä asioista. Tänään siis keskustelemme antisionismin syvistä juurista. Otan tähän alkuun huhtikuun 5. päivänä YK:n ihmisoikeusneuvoston hyväksymän päätöslauselman ja siitä Helsingin Sanomien uutisen, jossa lukee seuraavaa. YK:n ihmisoikeusneuvosto hyväksyi päätöslauselman, joka vaatii asekaupan keskeyttämistä Israeliin. Suomi puolsi päätöslauselmaa. Kyseessä on ensimmäinen ihmisoikeusneuvoston Gaasan sotaa koskeva kannanotto. Ja teksti jatkuu näin. Neuvoston 47 jäsenestä 28 äänesti päätöslauselman puolesta, 6 sitä vastaan ja 13 pidättäytyi äänestämästä. Ja siis Suomi puolsi päätöslauselmaa ja Suomi on ollut ihmisoikeusneuvoston jäsenmaa kaudella 2022-2024. Ja edelleen tuo artikkeli jatkaa, että kyseessä on ensimmäinen ihmisoikeusneuvoston Gaasan sotaa koskeva kannanotto. Neuvosto on YK:n tärkein hallitusten välinen ihmisoikeuksia suojeleva ja edistävä elin. Päätöslauselma luonnoksessa vaaditaan aseiden, asetarvikkeiden ja muunlaisten sotavarusteiden myynnin ja toimittamisen keskeyttämistä Israeliin. Luonnoksen mukaan toimi on tarpeellinen, jotta kansainvälinen humanitaarisen oikeuden ja ihmisoikeuksien rikkomisen jatkuminen voidaan estää. Ja lisäksi tekstissä otetaan esiin kansainvälisen rikostuomioistuimen varoitus, että Gaasassa kytee riski kansanmurhan toteutumisesta. Lausunnossa vaaditaan välitöntä taisteluiden keskeyttämistä ja humanitaarisen avun toimittamista välittömästi sekä arvostellaan näännyttämisen käyttämistä sodankäynnin välineenä. YK on jo aiemmin varoittanut, että Gaasaa uhkaa nälänhätä. Nämä sitaatit siis Helsingin Sanomien artikkelista 5.4. Mutta jos me katsomme tuon päätöslauselman taustoihin, siis päätöslauselma, jonka puolesta Suomi äänesti. Sen esitti YK:n ihmisoikeusneuvostolle Pakistan, jonka oma ihmisoikeustilanne, niin sehän tietysti antaa hyvät eväät tällaisen esityksen tekemiseen. Pakistan teki tämän esityksen islamilaisten maiden yhteistyöorganisaation OIC:n puolesta. Ja tätä Suomen kannattamaa päätöslauselmaa olivat niin sanottuja co-sponsoreita Bolivia, Kuuba, Palestiinan valtio, Brasilia, Kiina, Luxemburg yllättäen, Malesia ja Etelä-Afrikka. Siis Suomi äänesti, voisi sanoa näin, kun vertaa sitten muihin eurooppalaisiin maihin merkittäviin EU-toimijoihin. Saksa äänesti sitä vastaan ja Saksahan on kaikkein tärkein verrokkimaa ja kumppanimaa Euroopan unionissa Suomelle. Yhdysvallat äänesti sitä vastaan. Siitä äänestyksestä
pidättäytyivät muun muassa Ranska, Intia, Japani, Liettua, Romania. Tällaisessa seurassa Suomi YK:n ihmisoikeusneuvoston äänestyksessä 5.4. Onko tässä kyseessä antisionismi? Alpo Rusi. Siis YK:ssa on tällainen niin automaattinen enemmistö, joka Israelia koskevissa kysymyksissä muodostuu pitkälle kehitysmaista ja autoritaarisista maista. Ja nythän tässä toteutui neuvoston, ihmisoikeusneuvoston tasolla tämä enemmistö. Minusta Suomi teki virheen mennessään äänestämään tuon päätösaseman puolesta. Mä toivon, että se on tällainen virhe, joka on tapahtunut lattiatasolla, eikä se ole valtionjohdon hyväksymä. Koska se on mun mielestä ristiriidassa esimerkiksi ulkoministeri Valtosen antamien kannanottojen kanssa, koska hän on selkeästi sanonut sen, että Israelin toiminta, sotilaallinen toiminta Gazassa nojautuu YK:n peruskirjan puolustussodan hyväksyvään osaan. Ja näin ollen pidän tuota äänestysratkaisua virheenä. Avaatko, Alpo, enemmän sitä, mainitsit tämän tai pohdiskelit sitä, että olisiko tämä niin kuin lattiatason päätös, eli käytännössä Suomen edustusto YK:n ihmisoikeusneuvostossa Genevessä. Eli olisiko se siellä kyseisen suurlähettilään ja hänen tiiminsä pohdiskelun seurauksena syntynyt äänestyspäätös, vai olisiko se syntynyt ulkoministeriössä vai peräti TP-UTVAssa? Mielestäni tämmöinen ei mene TP-UTVAan, vaan tässä on kaksi mahdollisuutta. Joko niin, että tässä on tällä lattiatasolla päätöksentekovalta, tai niin, että se on käynyt Helsingissä poliittisen virkamiesjohdon hyväksyttävänä. Mielestäni näkisin, että se on tällä tavalla tapahtunut. Ja jos se on tällä tavalla tapahtunut, niin virkamiehet on tehnyt virheen. Aivan. Varpu Haavisto, oliko tässä kysymys antisionismista? No, jos nyt ajatellaan YK:n ihmisoikeusneuvoston toimintaa, se perustettiin vuonna 2006. Olemassaolon aikana se on tuominut Israelia enemmän kuin yhteensä kaikkia muita maailman maita, siis ihmisoikeusrikkomuksista. Eli se on antisionismin pesäke, voisin sanoa, tämä ihmisoikeusneuvosto, että Helsingin Sanomien kaunis kukkaiskuvaus siitä järjestöstä ei niin kuin pidä paikkaansa. Ja minusta niin kuin, ja aivan pöyristyttävää, että nyt niin kuin vaaditaan Israelilta kaikenlaisen asetoimituksen niin kuin lopettamista, siis myös puolustuksellisen aseen, niin kun he on tämmöisen Iranin laajan hyökkäyksen kohteena. Samaan aikaan, kun Suomi sitten toisaalta on ostamassa Israelilta Davidin linkosysteemiä, jota meidän joku sotilasasiantuntija tässä oikein ylisti, että nyt meillä on erittäin hyvä tilanne, kun me saadaan tällainen, että se on hyvä viesti Venäjälle, että meillä on tällainen mahtava ilmapuolustusjärjestelmä. Täysin kaksinaamaista, eli pitäisi Suomen valtiojohdon kyllä tehdä korjausliike minusta. En tiedä, miten se tapahtuu, mutta pitäisi tehdä tällaisesta päätöksestä. Plus, että sanoisin, että sitten vielä vedotaan tämän Etelä-Afrikan nostamaan kansanmurha väitteeseen. Etelä-Afrikkahan veljeilee Hamasin kanssa. Heillä oli Hamasin valtuuskunta siellä viime joulukuussa valtiovieraina keskustelemassa, luultavasti suunnittelemassa myös tätä kansanmurhasyytöksen nostamista, että se siitä, että jos katsotaan nyt vielä kaiken lisäksi, että Hamasin terveysviranomaiset on aivan niin kuin huhtikuun alussa joutuneet myöntämään, että noin 11 000 heidän ilmoittamistaan uhreista on sellaisia niin kuin haamuja, joilla ei ole nimiä, tai ei ole nimiä, ei syntymäaikoja eikä mitään. Eli siellä on kolmasosa uhreista on hyvin epämääräistä. Ja jos sitten Israel ilmoittaa, että 13 000 ainakin terroristeja on kaatunut ja uhreja on vähän yli 2000, niin jos katsotaan turvallisuusneuvoston keskustelussa muutama vuosi sitten, jossa he ei puhuneet tästä konfliktista, vaan yleensä sodista, sanottiin, että tavallisesti sodissa
se suhdeluku on se, että yhtä taistelijaa kohtaan 9 siviiliä kaatuu tai kuolee. Eli tämä on täysin niin kuin antisionistinen projekti myöskin, tämä kansainvälisen tuomioistuimeen vedetty kansanmurhasyytös. Aivan. Alpo Rusi, sinä tunnet ulkopolitiikkaa, diplomatiaa, sitä, miten kantoja Suomessa tai Suomen kantoja valmistellaan kansainvälisissä elimissä. Mitä ajattelet siitä, että Suomi tässä äänestyksessä lähti nimenomaan näiden islamilaisten ja voisi sanoa osittain, että islamististen maiden, jotka edustaa tämmöistä hyvin äärikonservatiivista, väkivaltaistakin islamia, niin mikä saa yhtäkkiä Suomen lähtemään näiden maiden kelkkaan? Niin, te ei olisi tarvinnut edes selvittää tätä asiaa näin yksityiskohtaisesti, vaan tämä on ihan selkeä virhe. Tässä ei ole niin kuin mitään epäselvyyttä. Tämä on ammattilaisten tekemä virhe. Ja meidän pitäisi olla tietenkään tuossa porukassa mukana, sitä yksi Luxemburg, miksikään muuta. Ja toinen asia on se, että itse asiassa ollaan väärässä. Itse asiassa ollaan väärässä ja se on tässä se isompi juttu. Aina näitä sattuu, näitä äänestyksiä, joissa tehdään virheitä. Mutta asiassa ollaan väärässä. Sanon tähän väliin sen, että ilmeisesti näitä virheitä on sattunut enemmänkin kuin Varpu sanoit juuri, että ihmisoikeusneuvostossa, kun näitä äänestyksiä on ollut, niin Israelia vastaan on enemmän tuomitsevia päätöslauselmia kuin kaikkia muita maita kohtaan yhteensä. Kyllä, ja siis Israel on ainoa valtio, joka on heidän tämmöisen niin kuin automaattisesti heidän agendallaan. Eli heillä on tämmöinen niin kuin kokouslista, jossa kohta 7 käsittelee aina Israelia. No miten, muistatko Varpu vielä sitä, että miten Suomi on näissä äänestyksissä käyttänyt? Suomihan ei ole ollut ihmisoikeusneuvoston jäsen kuin tämän pari vuotta, että en muista miten Suomi on nyt, että paljonko sinne on tuotu tänä aikana isoinvastaisia. Niin siis, viime vuonna yleiskokouksessa oli 14 jonkun maan tuomitsevaa päätösalaisemmoista 14, suurin osa oli Israelia. Venäjän kohdalla oli yksi päätösalaisema. Tämä on tuonut esille monessa yhteydessä, mutta siis puhun tästä automaattisesta enemmistöstä, joka ajatelkaa 194 maata, kun nyt YK:ssa on tällä hetkellä, niin semmoinen 135-140 aina niin kuin tuomitsee Israelin eri yhteyksissä YK-järjestelmässä. Tämä on yksi YK:ta raunioittavista asioista ja tämän juuret on kylmässä sodassa. Olisi voinut ajatella, että nämä kylmän sodan ajan asetelmat muuttuisivat, mutta niin kuin tässä on viety, aikaisemmin keskusteluissa meillä oli esillä Durban 2001, niin silloinhan tavallaan tämä antisionismi, antisemitismi tuli takaisin. Ja valitettavasti Suomessakin mediassa jatkettiin tätä jo kylmän sodan aikana syntynyttä vääristynyttä asetelmaa. Siihen tuli mukaan tämä rasistinen elementti siellä Durbanissa, joka oli jo tuhottu 1991. Ja tätä ruokki Suomen vasemmistolainen ulkoministeri, joka sitten selitteli myöhemmin, että häntä on ymmärretty väärin. Hän ei pyytänyt anteeksi, että hän viittasi. Siis Erkki Tuomioja joka, oli joka elokuussa 24.8. Suomen Kuvalehdessä 2001 toi esiin sen, että ei saa toimia kuten natsi-Saksa. Ja sitä hän sitten myöhemmin ei suostunut pyytämään anteeksi. Presidenttikin joutui häntä niinku selittelemään. Ja totta kai tämä on törkeä lausunto. Niin, että meillä on Suomessa tämmöinen historia. Jos mennään niihin juuriin tarkemmin tässä antisionismissa, kysyisin näin, että minkälaisena takapiruna Iran, jolla ei ole nyt asemaa tällä kertaa tuolla ihmisoikeusneuvostossa, niin miten Iran toimii? Sehän tekee aktiivista diplomatiaa ja sotatoimia rinnakkain, niin miten näette, mikä on niin kuin Iranin vaikutusvalta maailmanpolitiikassa tällä hetkellä? Mä haluaisin sanoa tästä, että siis Iranhan, sillä on näiden eri järjestöjen, Hizbollah ja Hamasin kautta,
valtava propagandatoiminta käynnissä länsimaissa. Se on siis vähintään 20 vuotta Hizbollahin soluja, Hamasin soluja levittänyt ympäri länsimaita. Ja nämähän ei niin toimi Hamasin ja Hizbollahin nimillä länsimaissa, vaan ne toimii erilaisten hyväntekeväisyys- ja ihmisoikeusjärjestöjen nimillä länsimaissa. Niin tavallaan tämän Iranin tällaisen niin mielipide tämmöiset lonkerat. Mediatoimistot. Mediatoimistot. Ja se, mitä Durbanista lähti liikkeelle, oli kansalaisjärjestökoneiston muodostuminen. Siis tämmöinen kansalaisjärjestön rintama Israelia vastaan, joka käyttää siis ihmisoikeuksia ja antirasismia tämän Israelin vastaisen narratiivin ja tämmöisen mielialan levittämisessä ja tämän apartheid-valheen levittämisessä. Ja se on tämmöinen iso koneisto, joka toimii siis yhdessä YK:n näiden elimien kanssa. Samaan aikaan, kun valtiollisia näitä seurantakonferensseja, Durbanin seurantakonferensseja, yhä useimmat maat boikotoi. Tämä viimeisin, niitä on pidetty muutama näitä seurantakonferensseja, viimeisin oli vuonna 2021, 20 vuotta tämän ensimmäisen Durbanin jälkeen. Ja silloin jo 38 valtiota boikotoi, siis kaikki suuret eurooppalaiset maat, myös Ruotsi boikotoi. Mites sitä. Suomi? Suomi oli mukana, huolimatta siitä, että sinun ja minun järjestö ja monta muuta järjestöä vetosi Suomen ulkopoliittiseen johtoon, joka silloin oli toki vasemmistolainen, mutta silti vedottiin, että ei osallistuta tähän, mutta he halusivat, että Suomi menee tänne mukaan. Mutta samaan aikaan, kun nämä samat valtiot, jotka boikotoi tätä valtiollista konferenssia, ne syytää rahaa tähän kansalaisjärjestökoneistoon. Siis on melkein 300 järjestöä, jotka on niin sanottu ihmisoikeusjärjestöjä, jotka levittää tätä Israel-vastaista Durbanin agendaa. Ja siis eurooppalaiset valtiot, niitä rahoitetaan pääasiassa eurooppalaisella rahalla. 90% eurooppalaiset hallinnot rahoittaa tätä Israel vastaista kansalaisjärjestökonetta. Siis verorahoilla. Meidän verorahoilla nimenomaan. Esimerkiksi Suomen Ramallahin toimisto vuonna 2021 päätti 500 000 suomalaista veronmaksajien rahaa antaa tämmöiselle palestiinalaiselle ihmisoikeusjärjestölle kuin Independent Commission for Human Rights, joka samana päivänä, vai oliko päivää ennen, piti Gaasassa tällaisen keskustelu, jossa oli keskusteluna Hamas, Islamilainen Jihad, PFLP. Ja tämä on yksi esimerkki. Sitten jos me, tuleeko liian pitkä luento? No mutta mennään nyt, niin Alpo keskeyttää kohta. Niin. Kyllä. Eli esimerkiksi jos otetaan näiden kansalaisjärjestöjen ja YK-elinten yhteistyön, me tiedetään UNICEF, lasten oikeuksien järjestö. Sillä on tämmöinen alajärjestö kuin UNICEF OPT, eli Occupied Palestinian Territories, eli palestinaisalueita lasten oikeuksia siellä käsittelyä. Täällä UNICEF OPT:llä on tavoitteena saada Israelin armeija luetteloiduksi YK niin kuin pahimpien ihmisoikeusloukkaajien joukkoon Talebanin, ISISin ja muiden tällaisten Boko Haramin kanssa. Täällä UNICEF OPT:llä on tämmöinen työryhmä, ja tässä työryhmässä on kansalaisjärjestöjä. Sitä johtaa palestinalainen kansalaisjärjestö nimeltä Defense Children International Palestine. Pelastakaa lapset, niin kuin, tai suojelkaa lapsia. Niin. No, täällä Defense Children International Palestine, sillä on yhteisiä toimijoita terrorijärjestö PFLPn kanssa. Siis he on niin kuin päivällä lasten oikeuksien järjestön edustaja, illalla he on PFLPn terroristeja. Ja tämän työryhmän tehtävä on sitten kerätä niin kuin todisteet siitä Israelin, niin kuin, että Israel on samalla niin kuin Boko Haram. Ja haluan vielä huomata, että siinä mukana työryhmässä on EAPI. Eli? Ekumeninen avustusohjelma Suomessa, Palestiinassa ja Israelissa. Ja se on siis kirkkojen maailmanneuvoston ohjelma, jonka he perusti vuoden tämän Durbanin kokouksen jälkeen. Ja jota Suomessa pyörittää kirkon ulkomaanapu. Okei. Tarkennetaan nyt vielä, mainitsit tuon Durbanin, ja jos katsojamme eivät tuota parin viikon takaista ohjelmaamme nähneet, siis tämä Durbanin konferenssi oli YK:n alainen antirasistinen konferenssi, johon osallistui noin 3000 kansalaisjärjestöä. Menikö, Varpu, tämä luonne? Niin oikein. Siinä oli, rinnalla oli valtiotason konferenssi ja sitten rinnakkaiskonferenssi, joka tarkoittaa kansalaisjärjestöjä. Alpo. Siis tämä edellyttäisi tämä Lähi-idän politiikan aukaiseminen Suomessa suurin piirtein tällaista parlamentaarista työryhmää tai komissiota, joka kävisi tämän läpi, koska nyt näyttää siltä, että me emme pysty Suomen ulkopolitiikassa nähtävästi jäsentämään oikein tätä Lähi-idän politiikkaa, koska sen ytimessä on todellakin vakava yritys murentaa
ensinnäkin Israelin demokraattinen olemassaolo, se on ainoa demokratia alueella, ja toisaalta murentaa lännen yhtenäisyyttä meidän omien arvojemme puolustamiseksi. Tästä on tullut jo lännen ja autoritaaristen valtioiden välinen yhteenotto. Ei tämä ole enää pelkästään Israelin ympärille rakennettua niin kuin Ring of Fire, eli tämmöinen tulinen ympyrä, jossa jatkuvasti Israelia pyrittäisiin niin kuin vähittäin näännyttämään. War of attrition, eli näännytyssota Israelia vastaan. Tämä on ikävä kyllä suomalaisessa mediassa, avainmedioissa, niin tämä kotiläksypuoli jäänyt tekemättä. Ja sen takia me vellomme nyt näissä tämmöisissä päätöslauselmissa väärillä, niin kuin sanotaan, joronjäljillä. Aivan. Miten arvioitte nyt sitten tämän Iranin tekemän hyökkäyksen, minkä se teki Israeliin reilu 2 viikkoa sitten? Se näytti ainakin alkuun vahvasti muodostaneen uudenlaista Israelin ystävien liittokuntaa, ja nyt on ollut menossa sitten hankkeita, jossa Iran eristettäisiin yhä vahvemmin erilaisten sanktioiden kautta ja näin poispäin. Kuvaamme tätä ohjelmaa nyt pari viikkoa ennen kuin tämä tulee ulos, joten tässä välissä on saattanut käydä jotakin, eli puhumme nyt tilanteesta, joka on siis 18.4. ja ennakoimme vähän asioita, mutta miten tämä Israelin kansainväliset ystävät, niin tuleeko ne ja meneekö ne niin tuulten mukana? Kyllä tässä ihan selvästi nyt on jouduttu näissä avainmaissa lännessä arvioimaan tätä Lähi-idän tilannetta uudella tavalla. Se on niin kuin yksi asia, ja nyt tulee sanktioita EU:sta ja Yhdysvalloista. Sen lisäksi sotilaspolitiikan arvioitsijat joutuvat katsomaan tätä asiaa nyt sillä tavalla, että ensinnäkin tämä kilpi piti, Israelin kilpi piti. Silloin se on hyvä viesti myöskin Venäjälle suhteessa NATOon. Se kilpi voi pitää siellä, se voi siirtyä myöskin Ukrainaan. Tietyn ajan kuluessa olisi pitänyt ehkä siirtyä jo paljon aikaisemmin. Mutta sitten tullaan siihen, että kun me sanomme ikään kuin jälleen automaattisesti, että nyt toivomme, että koston kierre ei jatku. Niin koston kierrehän ei ole tämä oikea sana, tätä pitäisi kuvata siis Israelin puolustustaisteluksi. Ja sillä tavalla nähdä tämä kokonaisuus, että täällä Israel vastaan Iran. Nyt se tuli sinne. Ja se on ollut jo aikaisemmin jotenkin. Hamasin hyökkäys on ollut Iranin proksi. Eli tämmöinen Iranin vasalli, joka on tehnyt Iranin hyväksi tätä työtä. Ja nyt seuraavassa vaiheessa, jos sanotaan, että hillitkää, älkää hyökkäytkö, älkää puolustautuko. Ajatelkaa nyt, jos Suomi olisi ympäröity tällaisilla vihamielisillä voimilla, meille olisi tullut 300 ohjusta, me oltaisiin saatu just se puolustettua. Niin meille sanotaan, että älkää sit missään nimessä ajatelko vastaiskua. Siis vastaisku ei ole kosto, vaan se on niiden vihamielisten sotilaallisten elementtien tuhoaminen, jotka olisivat sitten Suomea pyrkineet ajamaan alas toimivana yhteiskuntana. Ja tästähän on Israelissa kysymys. Se on pieni alue, jolla ei ole varaa hävitä sotaa, koska silloin se tuhoutuu. Se maa tuhoutuu silloin. Aivan. Ja tässä nyt tietysti voitaisiin nähdä myös niin kuin, jonkinlaisia kaksoistandardeja siinä, että eihän kukaan kehottanut Ukrainaa pidättäytymään vastaiskusta, kun Venäjä sinne iski. Toki ne ohjukset ja raketit menivät läpi, mutta tuntuu kyllä hämmentävältä, kun ajattelee tätä tilannetta, jossa me tulemme tähän ohjelman otsikkoon, eli antisionismin juuret. Nythän me ollaan käsitelty vaan tätä lähihistoriaa, mutta jos me kuitenkin hypättäisiin sinne niin kuin ensimmäisiin antisionistisiin ajatuksiin ja asioihin, joita kansainväliseen politiikkaan tuotiin Israelin itsenäistymisen jälkeen 1948, sen jälkeen, niin mitä sieltä voitaisiin nostaa esiin? Siis sehän on aika jännä, että siinä
että niin kuin Neuvostoliitto oli niin kuin tunnusti Israelin valtion silloin tuoreeltaan, mutta ei sinne hirveän kauan aikaa mennä, kun antisionismi tuli keskeisen osaksi Neuvostoliiton politiikkaa ja sen Lähi-idän tätä vaikutusta, ja Neuvostoliittohan rahoitti siellä näitä arabivaltioita ja aseisti niitä ennen kuuden päivän sotaa esimerkiksi rajulla tavalla, ja Nasseria ja muita, ja myöskin koulutti PLO:n taistelijoita, ja sitten yhtä aikaa näitä Etelä-Afrikan apartheidin vastaisia ANC, samoilla leireilläkin sieltä syntyy tämmöisiä yhteis... Aikamme etenee kohti päätöstä, mutta Alpo, kysyn sinulta näin, että mikä sai Neuvostoliiton tavallaan sen jälkeen, kun se äänesti Israelin valtion, kahden valtion ratkaisun puolesta silloin 1947, mikä sai sen kääntymään sitten Israelia vastaan? Pitää muistaa se asetelma, että puna-armeija oli kuitenkin avannut siis tien, siis avaamaan Auschwitzin ovet 27. tammikuuta 1945. Siis siellä oli olemassa Neuvostoliitossa odotus, että Israelista tulee hyvittäjävaltio Neuvostoliitolle. Stalin ajatteli näin, eikä ihan tyhmästi ajatellutkaan. Mutta sitten aika pian se asetelma niin muuttui, koska siis tämä arabimaiden vihamielisyys sen ensimmäisen sodan yhteydessä kävi selväksi, jolloin tämä kahden valtion malli 181 päätösalaisella 47, johon viittasit, niin loi sen 55% maa-alueesta, Palestiinan hallintoalueesta, Israelin juutalaisvaltio ja 45% arabivaltio. Niin sen tuhos arabimaiden yhteisö iskemällä Israelia vastaan. Ja siitä syntyy nämä ongelmat lähtökohtaisesti. Ja sitten Neuvostoliitto on asettu toiselle puolelle tukemaan arabimaita. Siellä se on niin kuin se antisionismi juuri. Aivan. Eli Neuvostoliitto sai rukkaset Israelin juuri perustetun valtion perustajilta ja loukkaantui siitä ja päätti kääntyä sitä vastaan. Oliko tämä nyt liian yksinkertainen? Vähän yksinkertainen. Mä näkisin sen näin, että Israelin kyllä jäi pysyvästi Neuvostoliitosta tulleita ja sinne niin kuin juurtuneita venäjää puhuvia ihmisiä. Semmoinen tietty sympatia kyllä siellä säilyi pitkään, mutta sitten tuli ihan nämä geopoliittiset realiteetit. Ja täytyy muistaa, että kommunistiset puolueet on ollut antisemitistisiä. Ja se antisemitismi levisi lännen vasemmistopuolueisiin laajemminkin. Että ei ollut mikään ihme, että Labour-puolueen erotettu puheenjohtaja Gorbin oli tässä Etelä-Afrikan valtuuskunnassa, joka teki tämän ihmisoikeussyytöksen Haagissa. Aivan. Ja hyvät katsojat, haluaisin kutsua teidät kaikki katsojat sunnuntaina 5. toukokuuta Helsingin Senaatin torille kello 14. Nimittäin siellä marssitaan Israelin puolesta ja antisemitismiä vastaan. Siellä on puheenvuoroja, joita käyttävät muun muassa kansanedustaja Ben Zyskowicz ja tässäkin ohjelmassa mainittu Roni Smolar. Tulkaa paikalle, ottakaa sinivalkoiset liput mukaan ja ehkäpä nähdään siellä. Ja seuraavan kerran jälleen Issa Studio ensi viikon torstaina kello 20. Siihen asti, hei hei.